No moi. Se olisi sitten yksi vuosi taas takana. Mä voin ihan rehellisesti sanoa, että tämä vuosi on ollut yksi mun, ei edes yksi, vaan ihan kaikkein hulluin ja ihan kaikkein paras vuosi mun elämässäni. Ja siitä mä saan kiittää teitä kaikkia. Tää on ollut ihan älytöntä. Mä en olisi kuvitellutkaan, että niin kuin vuosi sitten, tai en olisi vuosi sitten voinut kuvitellakaan, että mä olisin nyt tässä pisteessä. Että mulla olisi tapahtunut näitä kaikkia ihan mahtavia asioita, mitä tässä viime vuoden aikana on tapahtunut. Wildcraft on julkaistu, siellä on pelannut ihan älyttömästi upeita ihmisiä. Mä oon saanut tutustua tämän vuoden aikana niin moneen aivan mahtavaan ihmiseen, josta on tullut mulle tosi hyviä ystäviäkin vielä kaiken lisäksi. On ollut Tupecon, joka oli ihan käsittämätön tapahtuma niin kuin jo itsessään. On tapahtunut vaikka mitä. Ja mä ajattelin, että mä teen tähän näin uuden vuoden kunniaksi tämmöisen pienen koostepätkän niistä mulle tärkeimmistä, niistä mulle hauskimmista hetkistä, mitä on tänä vuonna tapahtunut. Ja tämän videon lopuksi mulla on vähän jotain suuria uutisia liittyen ensi vuoteen. Jotain todella jännää suunnitteilla nimittäin. Joten kannattaa katsoa video loppuun asti, mutta nyt mennään katsomaan, mitä tänä vuonna on tapahtunut. Hän kurkisti parvekkeen laidan yli ja näki vierellään punaisen napin. Yksi pieni painallus ja koko salaisuus selviää. Sottaisa tapaus. Joten pidät hänestä hyvää huolta. Sinun tulee viedä vasipossu mukanasi joka paikkaan. Apua, tila loppuu. Serverillä tai otan avioeron. Rakkaudella, Vildem. Noniin, nyt on keksitty. Joo. Meillä on nyt lemmikki. Kuoli. No niin, Janskin ensimmäinen hitti lähtee. Jonna, Jon Jonna, Jonna, Jon Jonna. Videoit tulee ihan kohta, joten skippaa se Janskin kohta. Myöhemminkin ehtii lepää, turhan siis stressii vetää. Tää netti kohta hyytyy, joten painaa päätä tyynyyn. Kohta lähtee, Janski tolppailee. Mä silmiäni usko en, Jonna tubettaa. Täyden... romanttinen flirttailas vähän. Yes. Janski tulee vaan niinku lähemmäksi katsomaan. Mitä ihmettä? Mitä se puuhaa? Kehutaan ulkonäköä. Janski, sä oot mahdoton. Piristetään sunkin päivä. On keskittynyt. Syvä yhteys. Guasha? Pepso. Tunnusti taas ihastus. Katsotaan, mitä Janski siihen on mieltä. Yumba Sturm. Wano? Abrosi. Janski päätti lähteä. Ben Faheb. Timothy Bissek.
Pando. Pyhä, loppu. Enfä heb. Tempi besik. Gotha. Usau. Tonkupu. Arrabau. Mä kerron olevani ihastunut Villeen, niin Janski heittää kahvikuppinsa maahan ja lähtee painamaan ovesta ulos. Selvä. Okei. Taisi selvitä syy, että minkä takia se ramppaa mun luonani. No moi. Kuten huomaatte, tässä olisi pieni urakka edessä. Te olette hieman lähettäneet mulle posteja. Ne, jotka on kysyneet multa osoitetta, niin vastaan mahdollisimman pian. Mulla on ollut tämmönen kasa tässä avattavana, niin mä en ole vielä vastaillut sitten niihin uusiin, että ennen kuin mä saan nämä pois tästä luettua. Mutta vastaan mahdollisimman pian ja... Mä en tiedä yhtään edes mistä aloittaa. Tässä on niinku Tubeconista tuotuja juttuja, tässä on... Tampereen Tubemiittiin tuotuja juttuja. Kaikki ei varmaan edes näy siinä kuvassa. Mä jouduin levittämään tämän mun uskollisen sohvan, nekin mistä lähtien muuten se on kuvassa. Tossa, okei. Okay. Ja, ja tässä on teidän postitse lähettämiä juttuja. Voi hyvänen aika. Jos joku ei halua videoon, niin meitä ei ole sitten niin kaikki vaan, jos haluat. Erään muun henkilön. Voi vielä! Ja tämän erityismaininta... Kyk, lyönti. N-Y-T. Nyt. Kyk, lyönti. Uudestaan. Kyk, lyönti. Loistavaa. Apua. Okei, me löydettiin avain. Otetaan avain. Oikealla hiiren nappilla saadaan nostettua kättä. Tää on hieman vaikeeta. Noi. Okei, avataas tuo. Okei. Oho. Seinä hajos. No moi ihmiset. Täällä on paljon porukkaa. Me ollaan täällä Tampereen Tubemiitissä. Tuolla on perho huutelee taustalla. Ja täällä on hirveästi porukkaa. Täällä on Eetu, täällä on Amppurulaa. Täällä on paljon kaikkia. Kuvataan täältä tämmöistä yleiskuvaa. Tuossa oli Lauri. Ja kaikkia löytyy tänne. Tulossa koko ajan lisää porukkaa. Kyllä. Kokki huutaa tuossa, sano moi. Hei. Mitä kuuluu, kokki? Hyvä. Onks kuuluu. Kivaa täällä? On mukavaa. Loistavaa. Kuuma on ja mä kuvaan taivasta näköjään. Rankkaa. Oisko sulla blokkeja tai jotain? Ois. Heitä yhden alemmas tänne. Tulen heittämään. Tässä. Se oli siinä. Oi paskaa. Oi. Minä voitin. Sinä voitit. Katotaas, mitä mä hankin sille. Mä ajattelin, että se tarvii tämmösen, että selviää hengissä. Eli, katsokaa. Siellä on vähän vaikka mitä. Nyt mä voin näyttää tän kortin. Mä tiedän, mua on karmea käsiala. Janskina oleminen on välillä melko vaikeaa. Tässä siis selviytymispakkaus. Onnea. Sisältö. Laastareita ja kylmäkeeliä vahinkojen varalle. Puretaan sitä. Mä en tiedä, että saanko mä näitä mahtumaan enää tänne sitten sen jälkeen. Kyllä. Laastareita ja kylmäkeeliä. Tämmöisiä söpöjä laastareita. Se varmaan tykkää näistä. Eli kun se kävelee päin tolppaa, niin se voi laittaa sitten
lastarin nenäänsä ja hieroa siihen kylmäkeeliä. Ehkä kannattaa. Siis joutuuko tänne näin? Tuossa on silk touch. Jos se on puuta, niin rakenna. Minecartti. Niin. Mä tarvitsen rautaa tossa. Niin, mutta sä tarvit crafting tableen puuta ensin. No, sen on pikkuvikoja. No, siellä on puuta ja... Sä... Sä tuut niin dissaamaan mun kelloani. Älä valita. Siis mitä sä oot tekemässä? Kelloa. Mitä kelloa? No, kaappikelloa. No, se oli vitsi, että sitä tehdään kaappikello. Siis semmonen... Mä juo. Menaa. Siis... Anna mun kaikki kestää. Ilmeisesti osa melko hauskojakin. Yes. Okei. Mä pystyn iskemään tai syöksymään tai siis lyömään päälläni vasemmalla napilla. Oikeakin nappi mun mielestä teki jotain, mutta ei tee vielä. Okei. Wow. Din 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 din. Vitsi. Mene. Menen. Jos mä veilaan tämän, niin mä ehkä kuolen oikeasti. Niin vaikea, kun mä ekotan täällä niin mun kädetkin heiluun siihen niin kuin... Ei vittu. Mitä mä... Ei paska. Koita nyt. Ihan justi. Mä oon ihan punainen täällä, kun mä oikottan. No eiks punainen ollut sun lempivärä? Kyllä. Okei. Mä osuin siihen. No se osuminen ei riitä, jos sä vaan hipaset sitä. Oh. Kohta oli Vildynkin lähdettävä jonnekin. Hän ei tiennyt minne. Tämähän oli hänen kotiinsa. Yhtäkkiä jostain ilmestyi erittäin merkillinen kana. Kana juoksi Vildyn parvekkeen eteen, yrittäen saada hänen huomionsa, ja siinä hän onnistuikin. Pahaksi onneksi myös Eetu huomasi kanan. Eetu loikkasi parvekkeelta kanan kimppuun ja lähti jahtaamaan sitä kohti metsää. Okei. Siinä oli katsaus viime vuoteen. Se on ollut tosiaan ihan älyttömän hullu. Ainakin on saanut nauraa paljon. Hei, mitkä on teidän mielestä ollut tämän vuoden kohokohtia? Kirjoittakaa ihmeessä kommentteihin. Joko niin kuin mun videoissani tai yleensä teidän elämässä. Mutta niin. Mä lupasin paljastaa teille jotain liittyen ensi vuoteen. Mä aloitan helmikuussa työt Splane-toimistolla. Jep. Tätä on suunniteltu jo pidemmän aikaa tässä, ja nyt asiat on siinä vaiheessa, että mä pystyn asian julkistamaan. Mä en vielä kerro mitään sen tarkempaa, että mitä mä tuun siellä tekemään, mutta mä voin sen kertoa, että kannattaa ehdottomasti käydä tilaamassa Splay Suomen kanava. Linkki on videon kuvauksessa. Mä tuun tekemään sinne jotain hyvin mielenkiintoista sisältöä yhdessä muiden pelitupaajien kanssa. Siitä tulee tosi mahtavaa. Mä en siis oikeasti malta odottaa. Mulla on ollut niinku tässä hirveä ongelma, että kun mä en ole voinut vielä puhua tästä, mutta nyt vihdoin mä sain luvan kertoa asiasta. Joten katsotaan, mitä sinne kaikkea keksinkin sitten. Noin muuten ensi vuoteen liittyen mä sain eilen aivan loistavan idean liittyen mun omaan kanavaani, joten sinne on tulossa uusi sarja. Mä en vielä tiedä, että milloin se alkaa, koska sen toteuttaminen vaatii hieman juttuja, mutta jotain hyvin mielenkiintoista sinnekin luvassa. Ja hei, ihan mahtavaa kuulla, että te olette tykänneet siitä toinen tarina salaista maailmasta, mikä sen nimi olikaan.
Sen tekeminen oli ihan älyttömän hauska. Mä tosiaan julkaisen siitä semmoisen moka-videon, kunhan mä palaan kotiin. Mä en siis tälläkään hetkellä ole vielä kotona, eli kaikki nuo pelivideot sun muut, niin ne on jotain semmoisia, mitä mä oon aiemmin kuvannut. Palailen joskus loppiaisen jälkeen kaikki kotiin sitten. Mutta hei, vielä kerran mä haluaisin kiittää teitä ihan jokaista tästä vuodesta. Tämä on ollut, kuten mä sanoinkin, niin mun elämäni paras vuosi. Ja siitä mun täytyy vaan pelkästään kiittää teitä. Mä oon oikeasti ihan hämilläni, että mitä kaikkea tänä vuonna on tapahtunut ja mitä kaikkea ensi vuonna on tulossa tapahtumaan. Tehdään ensi vuodesta vielä yhdessä tätäkin mahtavampi. Nähdään ensi vuoden puolella. Moi moi!